Tervehdys. Nyt olisi myynnissä tällainen Milwaukee M18 iskevä akkuruuvin väännin. Tämä on USA-mallistoa. Heillä on näihin Milwaukeein laitteisiin ihan omat tyyppimerkinnät, vaikka itse laitteet vastaisivatkin eurooppalaisia kollegoita. Laite on hyvässä kunnossa, toimii moitteetta. Laitteen mukana tulee 2 kappaletta 5 amperitunnin akkuja sekä 2 kertaa käytetty tarvikelaturi, johon käy myös M12-mallin akut. Laitteessa on työvalo, varsin tehokas sellainen. Suunnanvaihto, lukitus. Tehoa riittää. Tämä on ihan toista luokkaa kuin tuollaiset porakonemalliset ruuvinvääntimet. Sivussa on kätevä vyöpidike, josta sen voi laittaa roikkumaan melkein mihin tahansa. Mutta testataan.